Kyllä jokainen ihminen on mieluummin tykätty kuin niinku vihattu tai haukuttu. Talakoa se tuntuu aivan... Hävetti. Minulle sinua on hävennyt koskaan. Kyllä on ollut ylpeä, että se on tämmöinen. Se on minun poika. Ja sitten mehän oltiin hyviä kohteita, kun me oltiin pikkujätkiä, jolla takatukka kasvoi, niin vetää turpa tai leikata tukka irti tai jotain. Se on siitä paskasta kasvattanut sen, että vittu täältä tullaan oikeasti. Me olemme voittaneet täältä viisi tauskaa seisomaan ja meillä on bändillä velkaa useita satoja tuhansia euroja. Joku saattaisi niin ajatella, että ei tässä ole mitään vitun tolkkua. Se vaihtoehto sille, että mie en olisi Lordi, niin se vaihtoehto sille on se, että mie on kuollut. Available now on iTunes.